Jes, sinne se ruutu tulikin. Joo, mä oon tosiaan Pasi Tuominen, toimin tuolla humanistisessa ammattikorkeakoulussa asiantuntijana. Ja me ollaan yhdessä Samin kanssa, Sami esittelee itsensä kohta, mutta yhdessä Samin kanssa tehtiin tuossa viime vuoden lopulla tämmöinen kartoitus Suomen pelikasvatuksen ja pelitoiminnan sen hetkisestä tilanteesta. Mut Sami, kerro itsestäsi, ole hyvä. Joo, kiitos. Minun nimi on Partasen Sami ja työskentelen tuolla Savonia TKI-asiantuntijapuolella ja pelitoiminnan, pelillisyyden, pelikasvatuksen parissa. Sielläkin itselläni taustaa terveysalalta ja sitten tuolta sisällöntuotannon parista eri tapahtumissa on ollut mukana. Ja meillä oli ihan hyvä duo tässä tehdä Pasin kanssa, että Pasilla on vahva osaaminen myös tällä alueella. Ja itsellä oli paljon kontakteja, niin saatiin ihan hyvin porukkaa kiinni. Joo, kyllä. Ja oikeastaan ennen kuin me mennään tuohon itse asiaan, niin meillä olisi täällä semmoinen päivän ensimmäinen mentimeetter. Ja nyt kun mä tiedän, että siellä ihmiset kiljuu hurmoksesta, että jes, menti kerrankin, niin täällä olisi ohjeistukset, että millä pääsee tuonne mentiin. Mäpäs vaihdan tuohon äkkiä sen mentin, niin nähdään sitten myös tuloksetkin. Mutta siellä pikkusen nyt sitten halutaan teitä osallistaa tässä tuon lounaan jälkeen, niin lähtee veri- ja aivosolut kiertoon. Nimenomaan. Ja se on ihan hyvin simppeliä ja lyhyitä kysymyksiä, yhden sanan vastauksia ja ihan vaan näppäilette, että mikä teitä koskettaa eniten, niin se saadaan vähän teitäkin mukaan. Ja toivotaan toki tässä esityksenkin aikana, heittäkää siinä välissä, kun kerkeette ja tulee ajatuksia mieleen, niin heittäkää vaan sinne chattiin kommenttia, niin poimitaan niitä sitä mukaan sitten, kun kerkeämme ja pystymme. Sieltä mä en tiedä, pitääkö Tommin laittaa sieltä se jako päälle, mä en itse taida saada sitä. Jes, kiitoksia. Joo, eli ensimmäisenä halutaan vähän tietää, että mistä päin olette. Tämä liittyy siihen meidän selvitykseen sillä tavalla, että me pyrittiin kartoittaa koko Suomea tässä selvityksessä. Ja meillä oli, montako me haastattelimme, tai kun me lähetettiin kyselyyn 84 Kyllä. henkilölle. Ja haastatteluun tuli 54 henkeä, mikä oli hyvin poikkeuksellista. Me ei oltu ikinä osattu odottaa, että niin paljon ihmisiä olisi niin kuin ollut halukkaita tulla haastatteluun sen selvityksen osalta. Se oli tietenkin positiivinen ongelma, mutta tarkoitti myös sitä, että niitä halukkaita olisi siis ollut jopa enemmän, mutta 54 me ehdittiin siinä syksyn aikana haastattelemaan. Mutta se tarkoitti sitä, että Samille ja Pasille tuli hieman kiire silloin. Ja tosi kiva niin kuin nähdä tässä, minkä takia me Pasin kanssa haluttiin tehdä nämä, on just se, että kun meillä on vähän näihin samoihin aiheisiin liittyviä, näytetään teille niitä dioja, että mistä päin porukkaa oli esimerkiksi mukana tässä hankkeessa vastailemassa, niin täällä nousee näitä samoja alueita vähän esille. Niin just mielenkiintoista sitäkin, että ilmiö on erityisesti näillä tietyillä alueilla, niin on vahva sitten. Joo. Vaikka kartoitimme valtakunnallisesti ja paljon saimme vastauksia, niin kuin oikeastaan meillä oli kaikki maakunnat katettuna tässä kyselyssä. Mennään joo, sieltä itse asiassa aika samalla lailla tässä äkkiseltä, kun katsoo, mitä tässä niin kuin on ilmoitettu, että mistä päin on kuuntelijoita tänään, niin ehkä samalla tavalla näkyy sitten myös toi. Tuossa nyt jostain syystä tämä meikäläisen kotikunta Tampere näkyy aika voimakkaana, että se ei ehkä siinä meidän selvityksessä niin näkynyt, mutta no niin, Etelä-Suomi, Pohjois-Suomi ja sitten tai Pohjois-Pohjanmaan sanotaan näin, ja sitten Itä-Suomi oli kanssa aika vahvoilla silloin siinä kyselyssä. Mutta mennäänpä seuraavaan mentidiaan. Meitä vähän kiinnostaa, että miksi olet täällä tänään? Kyllä, ja just se, että minkälaista, missä roolissa olette osallistumassa, niin tässä oli tosiaan yksi vaihtoehto, niin halusimme tällä nähdä, että mikä se pääosin rooli, millä te haluatte osallistua ja olette tämän päivän tapahtumassa mukana, niin siellä on ammattilaisia meillä valtaosa, mutta muutama opiskelija sitten ihan vaan aiheesta kiinnostuneitakin, mahtavaa.
Kyllä. Ja nyt jos täällä kerran opiskelijoita on mukana, niin jos niin meidän tuossa selvityksessä mukana ollut kaveri on siellä paikan päällä, niin Otsolle vaan kovasti terveisiä ja kiitoksia vielä omasta panoksestasi tähän meidän selvitystyöhön. Kyllä. Se on tosi hienoa, että saadaan opiskelijoita näihin hankkeisiin aina mukaan. Sieltä tulee semmoisia uusia tuoreita ideoita ja osaamista ennen kaikkea, mitä saatiin nyt Otson kautta tähän hankkeeseen. Kyllä. Ja mennään eteenpäin. Meillä on Samin kanssa vähän kaikkea muutakin asiaa, niin otetaan vielä viimeinen menti tähän. Eli laittakaa yksi sana, mikä teille tulee mieleen, kun teille sanotaan pelikasvatus. Siellä nousee tosi tärkeitä teemoja ja tärkeää siellä ihan erikseen mainittukin, niin kyllä ja näitä, jos... näitä, niin. Sano vaan Sami, sano loppu. Joo, että näitä teemoja siellä monesti pyörikin sitten näiden haastattelujen perusteella, että hyvin samantyyppisiä sanoja niin tuli moneltakin esimerkiksi nuorisotoimen toimijoilta sitten haastatteluyhteydessä. Kyllä. Kyllä, jos haluatte esimerkiksi näitä jotain asioita nostaa tuossa chatissa vielä avata enemmän tai jotain mietteitä laittaa, niin olkaa niin hyvät. Kyllä. Yhteisöllisyys siellä näyttää olevan se just se pääsana, ja sitähän se parhaimmillaan on. Sinne vielä muutamia vastauksia tulee, mutta koska kello rientää, niin meidänkin pitää rientää, jotenka palataan tuohon toiseen esitykseen. Mä otan nyt mentin teiltä pois. Kiitoksia oikein paljon kaikille vastanneille. Kiitos. Noin, yes, sieltä tuli. Eli nyt jatketaan sitten eteenpäin. Eli tässä tosiaan hieman oli tästä taustasta, mistä jo Samin kanssa vähän avattiinkin. Että ajatuksena oli tosiaan niin kuin pelitoiminnan ja pelikasvatuksen tilannetta kartoittaa. Ja se täytyy nyt tosiaan sanoa tähän heti käsittelyyn, että pelikasvatus on laaja termi, ja se täytyy ihan älyttömän mielenkiintoista käsitellä tällaisella selvityksellä myös laajemmin, mutta me keskityttiin tosiaan pelkästään digitaalisiin peleihin. Ei ole tarkoitus ketään dissata, mutta tämä rajaus tehtiin sillä päätöksellä, että aika oli tosiaan aika rajatusti, että se oli sen syksyn aikana, kun tehtiin tämä selvitys. Ja lisäksi pelikasvatus ehkä hieman vinoutuneestikin näyttäytyy suurimmaksi osaksi, sitä termiä käytetään yleensä digitaalisten pelien yhteydessä, joten sen takia sitten keskityttiin meidän selvityksessä myös digitaalisiin peleihin. Eli se on nyt hyvä pitää mielessä sitten, kun tässä hölistää. Haluatko Sami lisätä tähän jotain? Eipä mulla oikeastaan, mennä vaan siihen seuraavaan diaan. Ja tässä tosiaan näkyy, että mistä päin porukkaa oli osallistumassa tähän meidän kyselyyn sekä haastatteluihin. Tässä nyt ei näy sitä, että minkälaista organisaatiosta kukin oli. Mutta niin kuin tuolla nousee selkeästi, niin Uusimaa, Pohjois-Pohjanmaa sekä Keski-Suomi nousi selkeästi esille. Ja tähän varmaan pohdittiin monta kertaa, että mistä johtuu. Uudellamaalla on paljon pelitoimijoita, pelillistämisen parissa työskenteleviä ammattihenkilöitä, kuin myös paljon muuallakin. Pohjois-Pohjanmaalla nähtiin, siellä oli yhdistystoimijoita, joista mainittakoon Vectoramakin täällä. Hekin vastasivat tähän kyselyyn, ja tosiaan yhdistyspuolen hanketoimijoita oli myös siellä pelillistämisen parissa paljon. Ja sitten toki sitten Keski-Suomen alueella myös aktiivista toimintaa ihan tolleen organisaatiopuolella sekä myös sitten koulujen osalta. Ja sitten voidaan mennä siihen seuraavaan. Ja niin kuin tässäkin nähdään, niin tuossa oli vähän sitä sukupuolijakaumaa, ja
mitä tässä voidaan nähdä myös, niin on hienoa kasvavassa määrin naisten osuus sen pelitoiminnan parissa työskentelevien osalta on nousussa positiivinen merkki, niin kuin me tiedetään myös siellä pelaajienkin parissa sitten naisten osuus on kasvamassa. Tässä on tietenkin hyvä muistaa se, että tässä on nyt vaan kyse meidän niin kuin vastaajista, että sehän ei välttämättä ihan suoraa tarkoita sitä, että mitenkä se menee kaiken kaikkiaan se sukupuolijakauma, mutta ainakin meille vastasi niin kuin tällä tavalla. Juuri näin. Ja niin kuin tuosta näkyy, niin siellä oli paljon kuntapuolen toimijoita, nuorisotoimia, jotka vastas. Näitä oli tosi helppo saada myös kiinni. He olivat hyvin aktiivisia ja innostuneita siitä. Ja itse asiassa tuossa olin itsekin viime vuonna Some Camp 23 tapahtumassa, niin siellä kun oli nuorisotoimen ammattilaisia ympäri Suomea, niin siitä sai hyvät verkostot. Ja siellä oli paljon myös hyvää keskustelua tähän aiheeseen liittyen. Puhuttiin sielläkin tästä meidän hankkeesta. Ja sitten tässä kutosdiassa näkyy vähän se, että minkälaisista teemoista ja minkälaisia toimintoja siellä eri organisaatioiden puolella oli. Niin erityisesti tuolla nuorisotoimien kanssa se pelikasvatus monesti sisältyy sinne keskustelua peleistä, puhutaan terveellisestä pelaamisesta. Ja meillä oli myös näitä LAN-tapahtumien toteuttajia mukana vastaamassa tähän, ja siinä näkyy toi määrä, mutta myös itse asiassa tässä niin nuorisotalot ja nuorisotoimetkin pyrkii nykyään järjestämään esimerkiksi näitä LAN-verkkotapahtumia, ja haluaa niissäkin kehittyä ja samalla tarjota laajempaa pelitoimintaa sitten myös näille nuorille. Ja se on tietenkin niin kuin tässäkin pitää muistaa, että tämä oli monivalintakysymys, eli nämä oli nämä annettu valmiiksi nämä erilaiset niin kuin toimintojen muodot, ja toisaalta haluttiin myös se, että toi keskustelua peleistä, että se on noussut niin kuin tuossa nyt niin kuin isoimmaksi heti tuon pikkusen isommaksi kuin toi tapahtumat, mutta että haluttiin niin kuin nähdä, että ihmiset myös niin kuin kokee sen, että hei, että se pelkä keskustelu on jo sitä pelikasvatusta ja se on jo sitä niin kuin pelitoimintaa myös, jos puhutaan niin kuin nuorisotyön kontekstissa. Mutta joo, anteeksi, keskeytys, jatkan vaan samaan. Joo, ei, ehdottomasti, hihkasen vaan väliin. Ja tosiaan noista verkkotapahtumista meidän tiedetään, että se on tosi hyvä, että nuoret pääsee sitten aktiivisesti tapaamaan myös sillä verkon ulkopuolella samalla intresseillä olevia muita nuoria. Ja sitten tämä nousi kanssa, että nuorisotoimet oli esimerkiksi hankkinut tiloja ja tarvittavia laitteistoista, koneita, pelikoneita ja vastaavaa just siihen pelaamistarkoitukseen, jotta pystyy sitten toteuttamaan kerhotoimintaa tai vastaavaa sitten sen parissa. Ja toi e-sportsikin nousi tuolla, nousi esille, ja tämä toki tietysti on hyvin semmoista yrityspohjasta ja organisaatiopohjasta toimintaa, siihen spesifioituneet yhdistykset, yritykset tekee sitä toteuttaa, mutta myös itse asiassa nuorisotoimien puolella oli myös semmoisia vastauksia, että siellä oltiin haluttu tarjota myös vähän semmoista tavoitteellisempaa pelaamista niille nuorille, jotka siitä on kiinnostuneita. Et ihan nuorisotyöntekijä oli tämmöisenä vähän niin kuin coachina mukaan, niin se oli tosi kiva huomata. Ja sitten tämä striimaus, mikä itselleni on lähellä sydäntäni, oli yksi osa-alue, mikä nousi niissä haastatteluissa esille. Ja ehkä tässä haasteena, käydään niitä kohta tarkemmin läpi, niin ehkä just se osaaminen, että ei ole niin dedikoitunutta henkilöstöä siinä organisaatiossa, että se saattoi tuottaa osittain haasteita. Mennään eteenpäin. Ja tässä nyt oli sitten, että suuri osa näistä vastaajista toteutti pelitoimintaa jossain muodossa, ja sitten nämä, jotka on toteuttanut aiemmin ja toiminta on päättynyt, niin siellä oli muun muassa esimerkiksi tämmöisiä hankkeita, jotka oli sitten päättynyt ja sen toiminnan tai sen lopettamisen takia resurssit vähentyneet, eikä pystynyt sitten jatkaa samalla lailla sitä toimintaa. Ja toinen niin kuin syy oli myös se, että tuossa vähän tsekkailtiin myös sitä niin kuin koronan vaikutuksia niin kuin pelitoiminnan osalta. Ja siinä muutamilla tuli esiin tosiaan se, että korona-aikana sitä pelitoimintaa, että siihen panostettiin ja se ehkä käynnistettiinkin sen korona-aikana, mutta sitten erilaisista syistä, digiähky,
sekä nuorilla että työntekijöillä, tai sitten muuten vaan haluttiin resurssoida jotenkin toisella tavalla, niin osalla porukasta myös se pelitoiminta sitten tyrehtyi siinä niin kuin sen koronan jälkeen. Että se näkyy myös tuossa 8%. Kyllä, ja sitten siellä varmaan porukka ihmettelee, että kun kyseessä oli pelitoiminnan, pelikasvatuksen ja pelillistämisen näkökulmasta tehty hanke, niin miksi siinä on osa vastannut ei? Niin täällä oli myös mukana semmoisia toimijoita, jotka teki ihan sitä puhdasta pelikasvatusta, että he eivät toteuttaneet pelaamista tai tämmöistä, mutta työskentelivät sen terveellisen pelaamisen puolesta nuorten ja lasten kanssa, niin sen takia tuolla näkyy tuo 4%, mutta ihan yhtä tärkeä osa sekin. Ja tässä oli nyt sitten tämä ylimaakunnallinen peliyhteistyö, niin kuin me tiedetään, että pelaaminen on tämmöinen globaali ilmiö, ja sen takia myös sitten valtakunnallisesti nuoret pelaa ristiin kuntarajojen yli ympäri Suomea, niin sitten on tosi tärkeää myös, että organisaatiot ja pelitoimijat järjestää tämmöistä ylimaakunnallista toteutusta sitten eri organisaatioiden välillä. Siitä ja saa hyötyjä monia. Kyllä, ja siis mun niin kuin omasta mielestä oli tosi positiivista huomata, että näinkin moni, että lähes puolet vastaajista teki ylimaakunnallista niin kuin yhteistyötä jollain tasolla. Et toki tässä ei hirveästi eritelty sitä, että minkälaisesta yhteistyöstä oli kysymys, mutta yhteistyötä kaikkinensa niin kuitenkin tapahtuu. Että se on mun mielestä tosi positiivinen näkemys tähän pelitoimintaan. Just näin, ja mitä itselleni jäi selkeästi mieleen, oli esimerkiksi just näiden yritysten e-sports-organisaatioiden välillä, niin se on tosi tärkeä näkyvyysaspekti, ja sitten toki tietysti opitaan ristiin toisilta, ettei tehdä samoja virheitä uudestaan. Joo. Tämä on korostunut siellä julkisen puolella. Mä nostan, tuossa oli Anninalta tuli hyvä toi kommentti, että olisiko niinpä, että pelaamista on ollut nuorisotyössä jo vuosikausia, niin nyt se on saanut näkyvyyttä paremmin. Nimimerkillä 10 vuotta pelinuorisotyötä tehnyt. Hyvä, juuri näin. Ja siis se, että jos me katsotaan sitä, että mitä me käsitetään tänä päivänä niin kuin pelitoimintana tai pelikasvatuksena, niin jos me aletaan katselemaan niin kuin retrospektisesti tuonne taaksepäin, niin meillähän on hyvin paljon itse asiassa noita niin kuin pelikasvatuksellisia juttuja tehty jo 70- ja 80-luvulla. Kyllä. Mutta siitä on alettu puhua vasta niin kuin sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana. Oikeastaan vasta niin kuin 2010-luvulla on alkanut semmoinen, ja se on tullut niin kuin verkkonuorisotyön kautta. Et ensin on puhuttu verkkonuorisotyöstä, ja siitä on alettu niin kuin pohtia, että niin hetkinen, että tässä on vähän kaikkea muutakin kuin pelkästään tuo internetti. Kyllä, kyllä. Ja se sosiaalinen media, se on myös yksi tärkeä aspekti, mikä vaikuttaa siihen, että se on noussut myös nuorten keskuudessa erittäin trendikkääksi. Joo. Nämä on sitten oikeastaan sieltä niinku haastattelupuolelta nousseita ilmiöitä. Tämä ei ole nyt missään erityisessä järjestyksessä, vaan ehkä semmoiset sanotaanko niinku painokkaimmat, mitä sieltä tuli. Et toki kun 54 ihmistä haastateltiin, niin sieltä tuli hyvin erilaisia onnistumisia ja yksityiskohtaisia onnistumisia, mutta nämä on ehkä semmoiset niinku pääsääntöisesti, mitä sieltä pystyttiin poimiin niinku teemoittain. Mm-hmm. Niin, oma ammatillinen kehitys, eli tavallaan kun ihmiset on oivaltanut sen, että okei, että mihin kaikkeen sitä niin kuin pelaamista voi käyttää, ja sitten semmoisetkin ihmiset, jotka on ehkä tehneet sitä pelitoimintaa jo jonkin aikaa, mutta semmoinen ominaispiirre pelitoiminnalle nuorisotyössä hyvin usein on se, että sitä saatetaan tehdä yksin, että on vain se yksi tyyppi, joka on kiinnostunut siitä, tai on se muutama henkilö siellä organisaatiossa, jotka on kiinnostuneita, ja joilla on kenties se osaaminen, että se osaaminen saattaa olla myös yksi tekijä. Mutta se, että ollaan ensin tehty niin kuin siellä niin kuin oman organisaation sisällä, mutta sitten kun on just esimerkiksi saatu tämmöistä niin kuin ylikuntarajojen tehtävää yhteistyötä aikaiseksi, niin sitten onkin yhtäkkiä tavallaan ollut isommat resurssit käytössä, ja on kenties tullut niin kuin monipuolisimpia toimintoja myös mukaan. Kyllä. Ja tästä voisi mainita esimerkiksi varsinkin täällä Pohjois-Etelä-Savo-sektorilla, niin täällä on ollut paljon semmoista yhteistyötä ristiin rastiin jo vuosikausia,
niin tuota, siinä, se, siinä niitä onnistumisia on kyllä saatu. Joo, ja sitten myös niin kuin tämä nuorten aktivoiminen, se, joo, se on Suomessakin se keski-ikä digipelaajalla on sen 40 vuotta suurin piirtein, mutta tota, no, niin kyllähän se niin kuin nuoruuteen hyvin paljon painottuu sit enemmän toi pelaaminen ainakin vielä tällä hetkellä. Sitten se, että miten sillä saadaan aktivoitua nuoria ja sitten ennen kaikkea myös se, että puhutaan nuorten kanssa ikään kuin samaa kieltä. Samoja termejä ollaan sisällä niin sanotusti samoissa skeneissä, niin se luo myös semmoista niin kuin tiettyä sosiaalista vakuuttavuutta ja sosiaalista pääomaa myös niin kuin sille nuorisotyöntekijälle. Mun pakko nostan tähän väliin, tuolla tuli hyvä kommentti Saralta, että ihan totta, että ehkä menee käsi kädessä, että toiminta on saanut lisää huomiota sen myötä myös uusissa paikoissa, niin nimenomaan juuri tämä, eli paljon niiden keskustelujen kautta tuli esimerkiksi pohjois, ihan tuolla Lapin pohjoisosissa, että Enontekijöilläkin asti ollaan kiinnostuneita pelitoiminnasta ja ihan sillä leveyspiirillä, niin mun mielestä se on tosi tärkeää, että lähdetään tarjoamaan myös sinnekin niitä samanlaisia palveluita, ja nuoret pääsee osallistumaan ihan yhtä lailla kuin sitten Etelä-Suomessakin. Kyllä. Ja sitten toki niin kun tää, että kun se on kiinnostava asia nämä pelit, niin nuoret aktivoituu helpommin. Hmm. On löydetty osallisuuden uusia tapoja, esimerkiksi ne LAN-tapahtumat. Että nehän on niin kun proaktiivisia tota tapahtumia, että siellä voi olla nuoret tekemässä nuorille ohjelmaa ja sisältöä, että siinä on niin kuin moni eri tasoja esimerkiksi tämmöisessä LAN-tapahtumassa, että mitä pystytään niin kuin hyödyntämään nuorisotyöllisesti. Ja sit toki niin kuin tämä uusien nuorien tavoittamiset liittyy osittain myös siihen, että pelitoimintaa pystytään tekemään sekä tällainen niin kuin, saman katoalla tehtävästi, että sitten myös niin kuin verkkovälitteisesti etänä, niin se on myös varmasti auttanut siihen, että tavoitetaan niin kuin uusia nuoria. Ja sitten tämä edelleen tämä aktiivisuus ja tämä niin kuin innostuneisuus ja harrastuneisuus pelien parissa niin vaikuttaa siis toki myös siihen, sitten, että millä tavalla sitten ehkä tutustutaan syvemmin tai niiden pelien roolien kautta esimerkiksi sitten työntekijän kanssa ja päästään syvempiin keskusteluihin. Tässä on vähän sitten koronan vaikutuksesta. Tässä ei nyt ehkä toisaalta ole sillain mitään yllättävää. Ala kuin ala, kaikki pakotettiin verkkoon tavalla tai toisella. Ja sitten tietenkin se, että jos oli jo etukäteen esimerkiksi tehty pelitoimintaa tai oli osaamista siitä, oli esimerkiksi tehty digitaalista nuorisotyötä, niin totta kai tämmöiset toimijat oli sitten vahvemmassa asemassa silloin koronan aikaa. Ja tässä on nyt sitten tosiaan, että tämä oli myös osittain dualistista nämä korona-aikoina aloitetut pelitoiminnat, että jotkut niin kuin havaitsi, että hei, tämä on tosi hyvä juttu, että miksei me ole aikaisemmin tätä otettu mukaan meidän toimintaan, ja sitä on jatkettu sitten myös koronan jälkeen. Sitten taas toisaalta osassa organisaatiossa tapahtui just sillain, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuinkin, että sitten vaan niin kuin yksinkertaisesti se loppui se toiminta, että sitä ei haluttu tai ei jaksettu tai sille ei ollut nähty tarvetta enää. Ja toisaalta tässä on ollut myös sitten niin kuin sekä nuorten että monien muiden tekijöiden niin kuin summa, että miksi näin on saattanut tapahtua, että se pelitoiminta on loppunut. Tai ainakin se verkkovälitteinen pelitoiminta. Että sitten on myös ollut sillä, että nuoret on halunnut siirtyä tavallaan niin kuin tämmöiseen enemmän kasvokkaiseen ja enemmän siinä samassa tilassa tehtävään pelitoimintaan kuin mitä esimerkiksi korona-aikana oli mahdollista. Kyllä. No sitten oli näistä pelitoiminnan haasteista ja kehittämiskohteista, niin varmaan ei kenelläkään hirveänä yllätyksenä tule, että henkilöstöresurssit on aina semmoinen haaste, varsinkin tuolla julkisella puolella nuorisotoimien parissa. Ja toki sitten tuo tuen puute, mikä nousi siellä haastattelussa esille, saattoi liittyä henkilöstötason haasteisiin tai sitten tämmöiseen koulutukseen, informoimiseen, mitä voisi saada pelitoimintaan, pelikasvatukseen liittyen. Meillä on paljon, me tiedetään, että meillä on paljon osaamista ja koulutuksia järjestetään valtakunnallisesti, mutta ehkä sillä oli toiveena myös semmoista paikallistason koulutusta aiheeseen liittyen. Ja toki tietysti tämä fasiliteetit, kaupungin tilat, niitä on aina rajallisesti,
Ja jotkut sitten koki ehkä haasteena sen, että vaikka tiloja olisi ollut, niin ei sitten saanut, ei ole saanut tarvittavia tiloja siihen pelitoiminnan toteuttamiseen. Eli kun niin me tiedetään, jos hankitaan vaikka 5-10 pelitietokonetta ja siihen pitää verkot ja kaikki tilat hommata, niin se vaatii tietysti resursseja ja fasiliteetteja. Ja toki tietysti tämä talousmarkkinointipuoli oli myös semmoinen yksi resurssipula, mitä siellä sitten, tai haaste, mikä huomattiin. Noista kehittämiskohteista, niin toi yhteistyö oli kuitenkin vielä silleen, että vaikka siinä katsottiin, niin se oli 48% oli, että tekee ylimaakuntarajojen yhteistyötä eri toimijoiden kanssa, niin tämä nousi kyllä myös sitten aina monesti esille, että haluaisivat tehdä vielä lisää niin valtakunnallisesti kuin myös sitten paikallisesti. Et joissain kaupungeissa tuli esille sitä, että julkinen puoli, ja siellä oli paljon sellaisia yrityksiä, organisaatioita, jotka olisi voinut ehkä tehdä nuorisotoimen kanssa tiivistä yhteistyötä. Niin tästä nyt pieni maininta, että tosiaan tuolla Keski-Suomen alueella minun mielestä on tosi hyvällä mallilla se organisaatioiden sekä sitten korkeakoulujen välinen yhteistyö. Joo, ja yhteistyössä tosiaan on tärkeää huomioida se, että siellä vaikka sitä yhteistyötä tehtiin jo, niin ei välttämättä silti oltu tyytyväisiä siihen, niin kuin että me voitaisiin tehdä enemmänkin sitä yhteistyötä tai esimerkiksi erilaisten kumppaneiden kanssa. Että se näkyy myös silloin niissä haastatteluissa. Just näin. Ja sitten tämä toiminnan monipuolistaminen liittyy siihen nuorille tarjottuun tarjonnan lisäämiseen. Ja sitten niiltä nuoriltakin toki tulee niitä tarpeita aina esille, että hei, haluattaisiin lisää, voitaisiko järjestää VR, saataisiko me tänne pelikoneita, niin kuin PC-pelikoneita, konsoleita. Konsolit taitaa olla aika monella nuorisotalolla nykyään, mutta onko nekin osittain niin sanotusti jäänyt jälkeen siinä kehityksessä, että tavallaan tämä toiminta ja tapahtumatuotanto myös sitten vahvasti, niin että saadaan niitä peli-iltoja, laneja, pelikerhoja järjestettyä. Ja sitten tämmöisiäkin, mitä muistan, että tuli esille, että nuoret kysyivät, että olisiko ihan semmoisia pieniä iltaturnauksia, jossain pelissä pelataan yhdessä vaikka konsoleilla ja tämmöistä. Niin näistä nämä heti ainakin nuorisotoimen työntekijät toivat esille, että nämä on semmoisia kehittämiskohteita, mitä halutaan painottaa. Mutta nämä toki monet liittyy myös sit siihen resursointiasiaan pitkälti, että kompetenssi- ja resurssiasiat, että onko osaamista ja millä varoilla tehdään, niin ne on selkeästi niin kuin nousi siellä semmoisiksi isoimmiksi. Hyvä, hypätään eteenpäin, niin päästään vielä loppufreestylit. No viesti, tässä oli sitten niitä tarpeita, mitä oli organisaatiolla siinä pelitoimintaan liittyen. No henkilöstö, niin kuin tuossa huomattiin, niitä haasteita, talous nousee siellä, fasiliteetit, nämä oli se vähän pyhä kolminaisuus, mikä oli semmoista, nousi heti ensimmäisenä aina, kun kysyttiin aiheesta, mutta sitten tämä viestintä huomattiin myös, että jotta saadaan niitä paikkakunnan nuoria paremmin kiinni, pystytään markkinoimaan silleen trendikkäästi nuorille, niin tähänkin pitäisi pystyä satsaamaan, ja sekin vaatii tietysti niitä resursseja. Ja totta kai sitä kautta saa myös sitä sitoutumista, kun porukkaa tulee lisää ja pystytään aktiivisesti markkinoimaan sosiaalisessa mediassa, niin siitä nousee koko ajan sitä yhteistyötä nuorten kanssa. Ja tämä vakiinnuttaminen on myös se oleellista, esimerkiksi pelitoiminnan vakiinnuttaminen, että nämä pelikerhot tai toiminta, mikä on vaikka hankkeen puolesta aloitettu, niin se ei jäisi vaan siihen hankkeeseen. Niin kuin huomattiin, se 8%, mikä siellä tuli, että se on päättynyt sitten ajan kanssa. Tämä on oleellinen. Meillä me tehtiin tämmöiset suuntaviivat näistä pelitoiminnan kehittämisestä. Tämä monipuolinen osaaminen ja yhteistyö liittyy juurikin näihin kompetensseihin. Eli pitää panostaa niin kuin työntekijöiden sekä pedagogiseen että sitten myös semmoisen niin kuin tekniseen osaamiseen ja koulutukseen. Ja myös tätä kautta niin kuin se verkostoituminen on äärimmäisen tärkeää, että toi osaaminen leviää myös. Haluatko Sami ottaa seuraava? Anna mennä vaan sieltä. Mulla oli tässä sitten on selkeät tavoitteet ja mittarit, eli sillä työllä pitää olla tarkoitus. Miksi tehdään pelitoimintaa, mitä sillä haetaan, miten
miten tota noin, niin nämä tavoitteet saavutetaan ja kuinka niitä mitataan. Eli ne on todella tärkeitä tässä pelitoiminnassa. Eli ei mennä tavallaan pelkästään sen semmoisen niin kuin sisäänheittotuoteajattelun kautta, vaan että tehdään niin kuin syvemmin mietitään, miten se liittyy siihen esimerkiksi oman organisaation tavoitteisiin ja arvoihin. Kyllä. Että sillä työllä on joku muukin kuin tämmöinen hei, tämä on vaan nyt siisti juttu merkitys. Mm. Sitten on niin kuin nuorten tarpeiden huomioiminen. Tämä on monella eri tasolla, eli nuoret mukaan siihen toiminnan suunnitteluun, toteuttamiseen ja sitten myös arviointiin. Ja koska sitä toimintaa tehdään niin kuin nuorille, niin oleellista olisi myös sitten se, että heidän äänensä kuuluu siinä toiminnassa niin kuin jokaisessa vaiheessa, ei pelkästään silloin, kun sitä toimintaa toteutetaan. Kyllä. Ja sitten oli tuo rahoittajien ymmärrys ja tuki, eli käytännössä paljon oli niitä hankkeita, minkä pohjalta toiminta oli käynnistänyt, niin tosiaan edistää sitä rahoittajien ymmärrystä, sitä pelitoiminnan laajasta yhteiskunnallisesta vaikutuksesta, ja sitten varmistaa sitä resurssitukea sitten sen toiminnan ylläpitämiseen, että siitä syntyisi semmoisia pysyviä vakiintuneita malleja myös sinne esimerkiksi julkisen puolen nuorisotoimille. Joo, ja nimenomaan tämä jatkuva tavallaan tuki sen rahoituksen kautta on niin kuin yksi kanssa semmoinen, että ei tehtäisi pelkästään niin kuin hankkeita peräkkäin, vaan että saataisiin mahdollisimman paljon niin kuin tuommoista vakiintunutta toimintaa. Ja toki myös se, että sitten rahoittajan rooli on tärkeä myös, että pitää ymmärtää se yhteiskunnallinen merkitys, mikä peleillä on kulttuurisesti ja viihdemuotona ja siis ylipäätään niin kuin teollisuudessakin, että jos puhutaan niin kuin elinkeinoelämästäkin, niin se pitäisi ymmärtää tosi laajasti se merkitys. Ja yhteiskunnan rooli on sitten taas niin kuin pitää sitä keskustelua yllä, toisaalta tämä, mitä tehdään nyt tässäkin tänään, niin eri yhteyksissä, mutta sitten yhteiskunnan pitäisi myös tukea niitä nuoria ja heidän kasvamistaan sitten niin kuin aktiivisiksi ja hyviksi kansalaisiksi. Ja Tommi huutaa sieltä aika, me sanotaan nyt tässä kohtaa. Kiitos, jos tulee kysymyksiä, niin meille voi laittaa sähköpostia. Ja mä laitan hei tuohon linkin vielä chattiin tuosta, että mistä toi löytyy toi meidän selvitys ja loppuraportti siitä. Mun puolesta oikein paljon kiitoksia kaikille. Hyvä, kiitos minunkin puolesta ja ei muuta kuin hyvää loppuluentopäivää.